käytettiin, niin kun ne on nämä vahvoja, niin käytettiin hyvin paljon ravintoloissa. Kato, ne on aika tukeva materiaali. Se on pleittiä, vaikka on paljon leimoja. Sitten se toinen. Joo, no sitten mulla ei ole esinettä, mutta niin on Tapio Virkkalan uniikki maljakko. Se on ylhäältä päin. Joo. Ja sitten se on aika semmoinen nenäliina. Niin on, nimenomaan. Joo. Sillä on tarina, niin mitään just niin. Se on tullut sillä tavalla, että tuo Tapio Virkkalan oli toi edustaja oli hänen kanssaan juttelemassa ja sitten hän oli levättänyt nenäliinan ja sanoi, että mennään tekemään. Joo. Mutta sitten hän sanoi, että se hän, siis nenäliinan idea ei ole hänen, vaan sehän tulee niin kuin Italiasta. Niin. Joo, sieltä ne tehtiin. Mutta hän on varmasti tehnyt vähän oma versio. Joo, sitten. Mutta se on mulla nyt tuolla pankkilokerossa. Mutta tämä on sillä lailla, että hän on. Tämä ei varmasti ollut ihan tuotannossa. Ei niin, ole, kun niin, se on uniikki. Hän signeerasi sen ja antoi sitten tälle edustajalle. Se oli ihan kokeilu. Joo. 50-luvun alussa. Mielenkiintoista, niin kuin joo. Se museaalisesti vielä. Joo. Minkälaisia esineitä tänään tuli? Hyvin kirjava. Tauluja oli aika paljon erilaisia. Aika paljon tuntemattomia, koska ne on tyypillistä tämmöinen asia, että ihmiset on yrittänyt saada selville, että mikä tämä on ja niin edelleen. Ja sitten kuitenkin siinä toivossa, että ne saisi nyt taas joku uusi tieto. Yleensä on niin, että mistä niistä ei aina saa niin paljon tietoa. Sitten oli hopeita, koruja. Odotan, että siinä oli semmoinen hieno vaakuna, mikä oli tämä keisarivallan aikainen kruunu päällä, joka on semmoinen erikoinen, joka liittyy Tampereelle jonkun firmaan. Ja kulttuurihistoriallisia tavaroita on jonkun verran kyllä, että siis ihan mielenkiintoisia taidelasia. Näitä nuorempi tavaroita ei ole niin paljon, ja ne on just niitä, mikä on tänään kysyttyjä. Ja, mutta aika tavanomaista tavaraa, mikä yleensä on, kun tullaan eri paikoihin, että mikä on mietitty pitkän, että miten ne voisi olla. Ja osa selvitettiin ja osa ei. Miltä aikakaudelta oli eniten tavaraa? Suurin osa kyllä 1900. Suurin osa. Vanhemmat kyllä sitten 1700. Tässä oli semmoinen todella hieno vinoliipaisto pieni Välskärin 1775. Oli yksi niitä vanhempia esiä. Todella hieno alkuperäisiä kukkamallauksia. Oliko mitään muita helmiä tällä kertaa? On, siis helmiä oli kyllä, sanokaa me näin. Nimenomaan se oli helmiä, että vaakuna oli helmiä. Yksi oikein kiva patsas oli toi Emil Haloselta ja kyllä niitä oli kymmenkuntaa. Tämä pitäisi olla 1700. Se näyttääkin siltä, joo. Tämä on kalliin näköinen. No sitä en sano, kalliin tänä päivänä, kun ei kukaan ei tapa seinälle enää, mutta tämä on vanha. Tämä on kuulemma 1700 jostain. Löytyy jostain kirjoista. No se lähti Ryy-kirjasta. Joo. Mulla on yksi semmoinen, että olisi voinut tuoda mukavaa mukaan. Okei. Okay. Yksi 1700-luvun. Mikä on Ryy-kirja. Mitä tämmöisen arvoa osaa? No se vanha. Te sen paremmin tiedätte, kun ei näitä kukaan osta seinään. Kyllä ne ostaa. Mutta kyllä se menee 1700-luvun varmaan. Ryy-kirjassa täytyy katsoa, mutta mulla ei ole. Sehän on kirja, mikä on hankala saada. Mulla on se jossakin kirja. Ja jos hän voi nähdä, että jos löydät Ryy-ostajat, niin voi saada jopakin 5 €. Mitä muuta tällä hetkellä kysytään ja etsitään kuin taidelasia? Joo, se on hyvä kysymys. Kaikki menee kauppaksi riippuvasti hinnasta, että jos hinta on sopiva, mutta hinnat on taiteessa tullut alas, se on selvä. Ja huonekalojakin ei paljon kysytään. Ehkä just tämmöisiä, mikä mahtuu tämän päivän ihmisille koteihinsa. Niin
sitten tässä oli jonkun verran numismatiikka, mikä ei mun ala, mistä oli aika mielenkiintoisia, mikä tutkitaan nyt sitten myöhemmin. Eli se oli tämmöistä tyyppistä keräilytavaraa, mutta ihan laidassa laittaa. Mikä on sellaista tällä hetkellä, mitä sanotaan, että aliarvostetaan ja mikä saattaa tulevaisuudessa olla? Tässä oli yksi tämmöinen oikein hieno silkkiliina, joka oli todella virheetön, hieno. Ja sanon, nämä tekstiilit kyllä ei arvosteta niin kuin ne pitäisi arvostaa. Toisaalta mä ymmärrän, että niitä on vaikea käyttää ja vaikea säilyttää ja niin edelleen. Tässä se ongelma on, että meidän elämätavat on erilaisia tänä päivänä kuin ennen. Ja ehkä ei arvosteta, mutta kyllä se joku semmoinen päivä tulee, että kun tullaan katsomaan laatua. Täällä on myöskin semmoinen aika mielenkiintoinen japanilainen uurna, missä oli tämmöinen tiikeri ja oli todella laadukas. Ja liittyi jotenkin tänne hiekkaan. Musta hiekkaa. Ihan semmoinen, kun mä kävin tuossa Aratian museolla, kävin tuossa viime viikolla, ja nyt kun vastaan, niin minä kalpasin tämän. Tämä on tämmöinen, kun tämä on vähän samasta tilipolosista. Joo, aika harvinainen lampa. Tuo sanat, että heillä ei ole edes kusiossa tämän siellä. Ei, mäkään en muista. Tämä oli pelkkää sinistä vaan siellä tosiaan. Joo, tämä menee siihen. Tuo ryhdessä alkuun on oikein, ihan siinä alkuun. Ja tämä englantilainen malli. Kanttonia se on niin kuin. Joo, mutta tämä on harvinainen, mutta se on todella harvinainen, mutta tuommoinen pitäisi mennä museoon. Ei vaan, mennään huutokauppa, joo. Niin kuin tämä katsoi, tässä olisi muutama, kun ihmiset lähti, ehtiikö kattoa äkkiä. Sillain nopeasti vaan. Toi oli, siinä oli kuitti mukana, että se on nostettu Hörhammerin arvokuvasta. Siinä oli Hörhammerin kuitti. Se on jätetty kans arvioitettu. No joo, ei siis sen kummempaa sitten, jos kaikki on kunnossa, niin sitten se on kunnossa. Siis mä en voi sanoa juuri jaata, kun se on meille täytyy ensin saada arvokuvasta.